Eli mä tilaan sen Motorola Moto G05, niin mä katsoin, että onko halvemmalla saako postimaksuja kuin 9 €, niin ei ole halvemmalla, että siinä oli just tämmönen juttu näes, että postimaksujen kanssa niin se on 91,99 €, koska siitä tulee 9 € postimaksuja. Se johtuu käytännössä siitä, että kun se on kuriirin paketti, se kuriiri tuo sen Suomeen ja se luovutetaan postin hoteisiin. Ja se, että kun se ei mene mihinkään pisteeseen, se tulee kotiin mulle se paketti, niin se on sen takia vähän kalliimpi, kun se tulee kotiin se paketti. Et siinä tulee niinku siinä sitä hintaa, kun se toimitetaan kotiin se paketti. Että se oli 82,99 €, mutta alle 9 € siinä ei saa postimaksuja. Se on just tämä, kun se toimitetaan tuolta postiin, se tulee niinku kuriiripalvelulla niinku sitten Helsinkiin ja sitten se tulee niinku kotiin sitten Lahteen se paketti, niin se on kallissa lystiä, että mulle jää 8 € noin käytännössä rahaa koko lystin jälkeen, että kaikki menee lähes kättelyssä, mutta tää on nyt mun palkinto. Mä panostan nyt ja hemmottelen itseäni, että tämä on nyt semmonen mun hemmottelutuokio, että mä nyt itselleni hemmotteluhetken otan ja repäsen uuden puhelimen, että mulla ei ole ehjänäyttöistä puhelinta ollenkaan, mulla on kaikki puhelimet rikki, että mulla ei ole ehjänäyttöistä puhelinta ja sitten minkäänlaista, niin kyllä mä tarviin puhelimen, ei siitä kahteenkaan puheeseen, koska mulla on rikkinäisiä puhelimia kaikki, niin mä tarviin uuden puhelimen, että mun vuoro on nyt hemmotella itseäni ja mä palkitsen nyt sen palkinnolla, että mä nyt palkitsen itteni, että mä annan itselleni nyt semmoisen palkinnon, eli mä annan itselleni nyt palkinnon, että mä nyt hemmottelen itseäni uudella puhelimella, että nyt sitten mulle tulee palkinto. Mä oon nyt ansainnut sen, mä oon kuitenkin raatanut tässä töissä nyt aika pitkälle, tässä oli tää kesäsulku nyt ja silleen, mutta mä oon raatanut tässä töissä kuitenkin aika pitkään nyt, niin olen ansainnut itselleni pienimuotoisen palkinnon, niin puhelin on se palkinto, minkä mä nyt saan, että siellä oli Rade Inillä nyt 60% alennukset noista kaikista elektronisista tuotteista. Mä laitoin sinne siitä puhelimesta kyselyä, ja se Rade vastasi, että siellä on toistaiseksi tarjoukset, ne on korkeat, että toistaiseksi on 60% alennukset, että he laittoi, että ainakin vielä lokakuun ajan mennään niin, että on se 60% alennus, että ainakin niin kuin toistaiseksi vielä on 60% alennusta, että ja sanoi, että kun heillä on nyt varaston tyhjennyksiä, että heillä tyhjennellään nyt varastoja ja sitten heillä on joku tämmöinen niin kuin joku lokakuisten, lokakuuksi vaihtuu, niin he sanoi, että heillä on joku syyskuun-lokakuun vaihteen tämmöinen tarjouskampanja, että mä laitoin niille, että kauan teillä on nämä puhelimet tarjouksessa. Niillä oli se 60% vähintään alennusta heidän tuotteistaan, niin ne laittoi, että heillä on toistaiseksi näin halvat tarjoukset, että 60% alennusta niin saa ainakin toistaiseksi, että toistaiseksi ainakin on 60% alennusta, niin mä ajattelin nyt palkinto on uusi puhelin mulle nyt, että mä hemmottelen nyt itseäni ja ostan uuden puhelimen, että se on tässä nyt se asia, minkä mä seuraavaksi teen, että sittenhän se muuttuu vielä hyväksi tässä, että kyllä se ihan hyväksi vielä muuttuu, että hyväksi muuttuu vielä, että minä saan uuden puhelimen ja kaikki menee helvetin hyvin, että kyllä se vielä hyväksi muuttuu, että ei siinä mitään, että kun mulla on palkinto se uusi puhelin nyt, kun mä en ole mitään itselleni oikein tämmöistä konkreettista palkintoa tai mitään ostanut, niin nyt on aika mun sitten antaa pian palkinto, koska mä en ole antanut minkäänlaista palkintoa nyt itselleni, niin mä ajattelin, että nyt on aika sitten mun antaa pieni palkinto, että mun on nyt aika palkita itteni, että mun on nyt aika pieni palkinto itselleni antaa. Joo, kyllä se on ihan mukavaa, että saa antaa palkinnon kuitenkin, se on vähän niin kuin semmonen, että sitten
sitä Motorolaa ei vaihdetakaan mihinkään, eikä myydä torin kautta, eikä myydä toreissa. Et se on sitten ihan semmonen juttu, että sit kun mä sen saan, niin sitten siinä on noin 4 viikon toimitusaika. Kun se tulee ulkopuolisen kuriirin toimesta se paketti, niin siinä on noin 4 viikkoa kuulemma menee, että se tuote sitten tulee. Kun se tulee Espanjasta se puhelin, niin siinä kuulemma 4 viikkoa kestää ennen kuin se puhelin sitten tulee. Kun se tulee sieltä Espanjasta, ja sitten kun se tulee semmoisen kolmannen osapuolen kuriirin toimituksella tänne, ja posti ottaa sen Helsingissä sitten kantaaksensa, ja posti tuo sen sitten kotiin. Se oli muuten 82,99 €, mutta siitä tulee juuri tämä, että kun rahti ulkopuolinen kuriiri perii kalliimman hinnan siitä niin se on juuri tämä, että alle 9 € ei saa postimaksuja. Kun sitten oli tämä johonkin pakettipisteeseen, että ne toimittaa vaikka johonkin vaikka matkahuoltoon tai tämmöiseen, ei matkahuoltoon, kun ne toimittaa johonkin pakettipisteeseen, niin se on taas sitten se pakettipisteeseen toimitus, niin 11,99 €, että kyllä niistä saa maksaa, että sen tuotteen saa, mitään ei saa ilmatteeksi, että kaikki tämmöiset paketit ja kaikki tällaiset niin maksaa, että se on tietysti kun se tulee kolmannen kuriirin kautta, niin sitten kun kolmannen osapuolen kuriiri toimittaa, niin sen takia ne maksaa. Mutta se on kiva, että voin itseäni nyt hemmotella, niin osaan jotain mielenkiintoista itselleni sitten. Et mä oon ansainnut pienen hemmotteluhetken, kun mä en ole itselleni oikein mitään loogista, konkreettista ostanut tässä nyt viime aikoina. Ja nyt on mun vuoro panostaa itselleni ja hemmotella. Se on minun relax-hetki, minun rentoutushetki. Se kun mä tilailen netistä sen Fadeinilta nikkaan ja nakkaan ja sitten kun mä tilaan sen, niin mulla on silloin rentoutushetki, kun mä tilaan sen, mä rentoutun siinä tilaushetkellä ja kädet syyhyä ottaa se käyttöön ja silleen. Voi 11 päivää enää, niin päästään tilaamaan se puhelin sitten. Yes. Hyvä. Sitten sitä ei annetakaan kellekään, että semmoinen. Että se pidetään sitten omassa hallussa. Moi moi.